Hei, tervetuloa Taide- ja museokeskus Sinkkaan. Ollaan täällä näyttelyssä, jonka nimen Olipa kerran Aune Laaksosen taidesäätiö. Mun nimi on Kirsi ja mä kerron teille taas muutamista näyttelyn taiteilijoista ja teoksista näin Sinkan muutoin ollessa kiinni. Täällä seinillä me nähdään Tuomo Saalin maalauksia. Tuomo Saali valmistui vuonna 1983 Kuvataideakatemiasta ja hän on kertonut, että hän saa inspiraation näihin maalauksiin taidehistoriasta ja myös matkoiltansa. Näihin teoksiin se inspiraatio löytyi Egyptissä, jossa hän ihastui faaraoiden hautakammioiden seinämaalauksiin. Näissä on tämmöinen hyvin impressionistinen ote ja jälkikäteen ajateltuna taiteilija kertoi, että hän halusi ehkä myös tehdä pesäeroa akatemian silloisiin opettajiin, jotka pääasiassa oli konstruktivisteja. Tuolla on Hannele Kylänpään peistos Tähtityttö, joka näyttää siltä, kun se olisi voinut loikata tuolta maalauksesta suoraan. Ja täällä sitten Pekka Pitkäsen Purkaus-niminen veistos. Pekka Pitkästä kuullaan lisää seuraavilla video-opastuksilla. Siirrytään tuonne viereiseen saliin ja sieltä löytyy toinen Pekka-niminen taiteilija. Tässä on Pekka Kauhasen pukuveistoksia. Hän innostui tästä pukuteemasta 2000-luvun alussa ja myös silloin Aune Laaksonen heti löysi nämä kaksi reunimaista pukua Kauhasen näyttelystä ja osti ne kokoelmaansa. Myöhemmin Aune sitten tilasi vielä yhden puvun lisää, joka on tuossa keskellä. Se on pari vuotta myöhemmin, eli 2002 valmistettu. Me on lähestytty tätä näyttelyä tarinoiden kautta, eli täällä seilillä nämä tekstirullat sisältää muistelmia näyttelyn taiteilijoita ja muita henkilöitä, jotka on jollain tavalla ollut mukana tämän kokoelman keräämisessä tai jopa taidemuseon perustamisessa aikanaan. Pekka Kauhanen menehtyi helmikuun lopulla, mutta alkuvuodesta me saatiin häneltä muistelma liittyen näihin kokoelmassa oleviin pukuveistoksiin. Niistä hän kertoi meille näin. Tein siihen aikaan kolkuttimia suoraan vahaan ja siitä lähtivät myös nämä teokset. Vaha on mielenkiintoinen materiaali ja sen kanssa syntyy filosofinen kysymys siitä, onko tyhjä enemmän kuin täysi. Takki ja housut ovat aina yksilölliset ja erikseen valetut ja häneltähän tosissaan paljon löytyy näitä pukuteoksia sekä julkisia teoksia, muotokuvia ja sitten myös muiden museon kokoelmissa olevia teoksia. Jatketaan eteenpäin tässä salissa. Mennään Tero Laaksosen Il Moro di Venezia maalauksen ohi. Tero Laaksonen on maalannut tämän temppelamaaleilla ja hän kertoi, että hän on paljon maalannut tällaisia erityisesti harmaita pintoja. Ja sitä kautta hän sitten törmäsi tähän lyijyyn, eli tässä toisessa puolessa maalausta onkin taustana tuommoiset lyijylevyt eikä maalauskangas, eli se on tosi painava. Jatketaan sitten vielä tämän eteenpäin. Täällä on meillä Antti Tantun grafiikkaa, kaksi tällaista tosi isoa. Antti Tanttu opiskeli Kuvataideakatemiassa kuvanveistoa ja grafiikkaa ja sitä kautta sitten ehkä tämä puupiirros löytyi hänelle ominaiseksi, koska siinähän saa vähän tehdä sitten molempia. Tämä suuri alasin täällä mun oikealla puolella on hänen ensimmäisestä yksityisnäyttelystä ja myös hänen ensimmäisiä isoja puugrafiikoitaan. Se on painettu yhdelle isolle levylle, veistetty yhdelle isolle levylle, mutta painettu useammalle pienelle paperille. Siellä on 8 paperiarkia, koska taiteilija ei silloin löytänyt tarpeeksi isoa paperia. Se kuvaa hänen kertomansa mukaan taiteilijan, nuoren taiteilijan epävarmuutta, joka kyllä sitten kuulemma seuraa ihan taiteilijan elämässä mukana aina. Täällä toisella seinällä on syksyniminen puupiirros, josta pystyy oikeastaan ihan lukemaan, mistä siinä on kyse. Se käsittelee Tantun vanhempien kuolemaa. Hänen äiti ja isä kuoli molemmat lyhyellä aikavälillä ja hän on tehnyt sitten surutyötä tämän teoksen myötä. Jatketaan tänne toiselle seinälle. Täällä on Antti Tantun kaksi pienempää puupiirrosta. Nämä on 90-luvun puolivälistä eli myös vähän myöhäisempiä teoksia. Näissä hän käsittelee tematiikkaa, joka on hänelle hyvin tärkeä. Hän sanoi, että sitä voi ammentaa loputtomiin ja hän edelleen tekee teoksia samoista aiheista. Se on myös meille hyvin ajankohtainen just nyt, nimittäin näissä käsitellään osittain ihmisen yksinäisyyttä, eristäytyneisyyttä ja sekä hyvässä että pahassa. Tässä on totuuden etsijä ja tuolla on historian mies. Tässä totuuden etsiässä voidaan nähdä myös semmoista taiteilijan luomistyön vertauskuvaa ja tämä saattaa olla
meidän sinkkakävijöille, koska tämä on myös se teos, joka on meidän ollut näissä näyttelyn teosjulisteissa ja muussa graafisessa materiaalissa. Heippa tältä erää, jatketaan taas ensi viikolla.